Hienoa, kun päätit klikata videon auki ja tervetuloa kanavalle. Ja nyt ollaan ihan kirjaimellisesti kanavalla, nimittäin Saimaan kanavalla. Ja tää, minkä päällä mä seison nyt, niin tää on Mustolan sulku. Ja tuolla näkyy takana tota vanhempaa kanavan puolta. Ja uudempi kanavahan menee sitten tuolla. Tällä hetkellä toi kanava on suljettu kahdestakin syystä. Tai ainakin hyvin vähäisellä käytöllä, johtuen talvesta ja johtuen tuosta Venäjän typeristä toimista. Mutta katsellaan vähän aikaa täällä ympärille, mitä kaikkea tästä löytyy, ja käydään ehkä tuossa toisellakin sululla. Ja tuu siellä ihmeessä mukaan. Lähdetään ensimmäiseksi käveleen kohti Soskuan sulkua. Vaikka mä oon tällä alueella liikkunut aika monesti, yleensä mä oon mennyt tätä kanavan vartta molemmin puolin tonne yläjuoksun suuntaan. Harvemmin on tullut näin jalkasi liikuttua tänne suuntaan. Mut tällä kertaa mennään ja katsotaan miltä täällä näyttää. Ainakin tämmönen todella hieno aurinkoinen päivä, niin kelpaa tutkiskella. Tuolla toisella puolella kanavaa tulee vastaan Mustolan teollisuusalue, elikkä sillä rannalla ei pysty liikkuun. Ja tää väylä, mitä me nyt tässä tallustellaan, niin tää on käsittääkseni jonkinasteinen kanavan huoltotie, mutta tää on myös osa Saimaan pyöräilyreittiä. No niin, nyt sit tullaan Soskuan sululle. Tässä on aikani tullut tallustettua nyt tätä hiekkatietä pitkin, ja täältä tää sulku nyt sitten vastaan tuli. Katsotaas vähän, minkä näköinen se on sitten tää paikka. Toki tosta sulun siltaa pitkin on useat kerrat tullut autolla mentyä, kun se menee meidän paikalliselle jätekeskukselle. Sinne kun on tavaraa vienyt, niin siitä on sitten yli ajellut. Ja jos tarpeeksi pitkälle sitä tietä sitten jatkaisi, niin se tulisi Konnunsuo entisen vankilan alueelle, mikä myös pakolaiskeskuksena on toiminut, ja jotakin vastaanottokeskustoimintaa siellä vissiin on tälläkin hetkellä. Voi olla, että on väärässä. Siellä se on kanava aidan takana jemmassa, mutta käydään ainakin tuosta tieltä, eli tuosta ylimenevältä sillalta nappaamassa vähän kuvaa, ja näette ainakin jonkin verran, millainen se on tää sulku. No niin, katsotaan ettei jäädä auto alle. Se ei olisi mukavaa. Toki siitä tulisi materiaalia videolle, mutta sit voisi loppua nämä videoiden kuvaamiset siihen. Täällähän tämä sulku on. On sitä korkeuseroa jonkin verran tässäkin sulussa. Katsoo vedenpintaa tuolla sulun toisella puolella, ja tällä puolella. Et kyllähän tuossa korkeusero on aika reilusti. Onneksi ei tule yhtään autoa, niin voidaan mennä sillasta yli. Päästään tännekin puolelle kuvailemaan. Ja sinnehän se jatkuu, Saimaan kanava, vaikka kuinka pitkälle. Sulkujahan tulee tuolla päin sitten lisää, mutta ei me nyt enää sinne lähetä. Vaan me lähdetään kohta puoliin tonne takaisinpäin ja mennään siihen Mustolaan ja käydään sitten vielä Mälkiässäkin kattelemassa, niin saadaanpahan lenkille mittaa. Mä en tästä Mustola-Soskua välistä juuri teille kuvaillut, kun ei tossa mitään ihmeellistä ollut, muuta kuin toi sulku, minkä äsken näitte. Ja nyt ollaan palailemassa takaisinpäin. Nyt aletaan tulee takas Mustolan sululle. Tätä hiekkatietä sai kävellä aika pitkät pätkät. Tässä meni reilu 2 tuntia, kun käytiin tuo toisella sululla kääntymässä. Mut siitä huolimatta harkinnassa on jatkaa vielä tosta sulusta tonne ylöspäin kohti toista sulkua.
Mutta sen te näette kohta, jaksoinko kävellä vai en. Nyt tullaan tämmöiselle alueelle, mihin on jätetty pätkä tota vanhaa kanavaa, jotta ihmiset voi tutustua ja katsella, millainen rakenne siinä on aikanaan ollut. Ja tossa on toi ylijuoksutus oja tai kanava tai mikä hän sit onkaan oikealta nimeltään. Ja täältä löytyy kyltti, mikä kertoo tästä vanhan kanavan uomasta ja näiden paikkojen rakentamisesta ja näyttää siinä olevan ilmakuva tosta uudesta kutostiestäkin siltoineen. Mut käydään sit katsomassa, miten tota vanhoja sulkuja on aikanaan aukastu. Eli nyt kun päästään tähän pienelle mäennyppylälle, niin täältä löytyy tämmönen veivi. Elikkä toi tossa. Tosta on molempiin suuntiin laitettu isot tangot siihen ja niistä on äijät sitten pyörittänyt tota hammasratasta, mikä sit taas on liikunnuttanut tota hammastankoa ja tota isoa palkkia, mikä menee sitten tänne sulkuun kiinni. Ja se on sitten avannut tämän sulun. Ja tuolla toisella puolella on ihan vastaava systeemi, mistä on sitten avattu toi toisen puolen sulku. Ja ei ole kovin leveä ollut tää vanha kanava, että siinä ei mikään valtava rahtialus ole aikanaan päässyt kulkemaan. Ja pientä vuotoa näyttää olevan, niin kuin huomaatte, toi seuraava sulku tuolla, niin ei se ole aivan tiivis enää. Tai seuraava portti. Et sulkuhan on kokonaisuus tämä kahden portin alue, mutta kuitenkin ymmärsitte varmaan. Ihan pikkusen sieltä tulee vesi läpi. Aika paljonkin. Ja tässä sululla on tosissaan ihan samanlaiset nämä veivisysteemit ollut aikanaan. Toi on vähän kääntynyt vinoon, se ei enää liikuttaisi mitään vaikka kuin veivaita. Ja sitten noi veivit tossa, niin niillä on saatu veivattua noi luukut auki, että on pelkkää vettä mennyt sitten läpi, mutta itse sulku ei ole auennut. Ja noi on suljettu kettingeillä, että niistä ei kävellä yli, koska ei varmaan ole ihan turvallista enää niistä kävellä. Niin sen takia tässä on tehty meille nykyihmisille tällainen, mitä pitkin me päästään sitten tästä vanhasta kanavasta yli. Ja kun tästä kun me painellaan tänne toiselle puolelle, niin täältä löytyy sitten tää uusi, nykyisin käytössä oleva kanava. Tai mikä olisi käytössä, jos ei olisi talvikautta, se Venäjän tilanne, mistä tuossa alussakin mainitsin. Täältä nyt sitten löytyy Mälkiän sulku. Näkyy tuolla. Tuo taas tuosta vähän alempaa. Toivottavasti mä en vedä ympäri, kun mä tästä kävelen. Täällä on nimittäin vähän liukasta ja mutasta paikoin, kun on toi tosi lämmin päivä, niin lumet sulaa ja roudat sulaa. Siellä se näkyy sulku ja yläpuolella tossa, tai itse asiassa se on vähän sen tällä puolella, mutta myös korkeammalla on valtatie 6:n silta. No niin, nyt ollaan jo vähän lähempänä sulkua ja vähän lähempänä siltaa. Kyllä tosta sillan ali vähän korkeampikin potski mahtuu, kun näyttää 24,5 metriä olevan tuota korkeutta tuossa sillan alla. Ei siinä ihan heti ota purjeveneessäkään masto kiinni. Tää lumi on aika lailla märkää. Lähes 10, jos ei jopa yli 10 astetta lämmintä, niin alkaa pikkuhiljaa kengät kastua, kun tässä tarpoo nilkkoja myöten lumessa. Vaikka pitäisi niin sanotusti olla kalvokengät, mutta ei ne enää pidä. Mut joo, siinä on tosissaan
Kutostien silta. Että tota, jos menee tosta, tästä kattoi oikealle päin, niin siitä pääsee Imatralle ja vastaavasti vasemmalle kun lähtee, niin ensimmäisen tulee tietysti Lappeenranta vastaan ja sen jälkeen Luumäkeä ja Kouvolaa ja Lahtea ja mitä kaikkea sieltä tulee, kun tarpeeksi pitkälle jatkaa. Mennään nyt vielä vähän lähemmäksi sulkua, kun pääsi pois lumesta tarpomassa tämmöiselle betonisuikaleelle tähän. Ja tämän pitemmälle tästä ei itse asiassa ole asiaakaan. Noihin rappusiin mulla ei ole pääsyä. Se on porttien takana tuolla. Ainakin siltä se tähän näyttää. Mutta toisaalta ei mulla ole tarvetta sinne mennäkään. Mutta onhan toi sulku vähän eri kokoluokkaa kuin se vanhan kanavan sulku, mitä äsken tuossa kateltiin. Mutta siinä se nyt on. Mälkiän sulku täältä alakautta niin lähietäisyydellä kuin mitä pääsee. Ja Kutostie on kirjaimellisesti yläpuolella. Lähdetään me tästä tähän suuntaan. Ei tarvitse tuolla samassa lumimössössä kävellä takaisinpäin. Vaikka lunta se näyttää olevan vastassa täälläkin. Pääsihän mä sen rinteen ylös, vaikka aika lössöä se oli välillä. Tuoltahan me äsken lähdettiin sitä rinnettä ylös kapuamaan. Ja nyt kävästään katsomassa tuossa sulla yläpuolelta, että millaiselta tuo näyttää. Me ei ihan tohon vierelle näin mä päästä. Tää on aidan takana jemmassa tää sulku. Mut kurkataan se vähän mitä tässä nähdään tällä ja jatketaan sitten taas matkaa toiseen suuntaan. Se on perinteisen loppuhöpinän paikka. Toivottavasti viihdyit videon parissa ja toivottavasti viihdyt enemmänkin tämän kanavan parissa. Ja vaikka mä tuossa videon varrella aina välillä muistuttelin tilaamaan kanavan, niin sanonpa vielä kerran, tilaa kanava. Kiitos. Mutta ei tällä kertaa muuta ja nähdään seuraavan videon parissa. Se on moro!